Arvoisa rouva puhemies! Hallitus, olette unohtaneet kaikkein tärkeimmät koronakriisin keskellä. Terapiapalvelut kuuluvat kaikille. Ei sanaakaan, ei pihahdustakaan sote-henkilöstöstä, joka tekee vaativaa työtä kentällä. Täällä ajetaan sote-uudistusta kuin käärmettä pyssyyn. Nyt olisi aika laittaa se hattu hyllylle ja keskittyä siihen, miten hoitohenkilöstö jaksaa. Työterveyslaitos teki kyselyn viime syksynä. 25 000 hoitohenkilöstöihmistä vastasi siihen, ja he totesivat, että työ on raskasta ja heitä pelottaa. Työstä palautuminen on erittäin hankalaa. Puhutaan jopa stressireaktiosta. Miten, hallitus, vastaatte tähän hoitajien ja sote-henkilöstön hätähuutoon? Te ette tee mitään. Koronatuki, koronalisä on jo unohdettu. Siihen ette ole ottaneet mitään kantaa. Entä tämä henkinen puoli? Millä tavalla tuette, että hoitajat, jotka näkevät sen katastrofin ja sen kriisin, tukevat kuolevia potilaita ja kohtaavat heidän omaisiaan? Miten he jaksavat? Vastatkaa, laittakaa sote-uudistus hyllylle ja tehkää kaikkenne, että suomalainen henkilöstö jaksaa. Siitä tässä on kysymys. Jos henkilöstö väsyy, kukaan ei selviä koronasta. Ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, sote-uudistuksen laajentaminen